Aloitetaan kertominen kokonaisuutena äärettömän hyvä hermonen, äärettömän tasapainoinen luonne, alhainen puolustusvietti, eli se ei ole niin herkkä aggressiiviseen käyttäytymiseen, ei ollut herkkä puolustamaan, eli se pystyi toimimaan, liikkumaan, toteamaan uhkan, että se totesi, että uhka on epätosi ja näin se ei sitten ollut siitä mopsistaan. Ainut negatiivinen asia tässä oli se, että kun sä tuolla kelkkaa pyysit haistamaan, niin kuin näet itsekin sitten tuolta filmiltä, niin se ei suostunut haistamaan sitä kohtaa, mitä sä pyysit. Se tarkoittaa sitä, että se ei luota sinuun. Toinen epäkohta tässä oli se, että tuolla vapaana ollessa, kun se tuli sun luokse, niin korvat näin pystyssä. Sehän ei ole koiran vika. Eli koirassa ei ole mitään vikaa, mutta teidän suhteessa on vika. Ja siihen täytyisi niinku, periaatteessa tehdä jotain. Olkootkin, että kun on noin tasapainoinen, voidaan puhua liki täydellisestä koirasta, niin ne ongelmat on niin pieniä, että periaatteessa jos minä olisin sun sijassa, niin mä tuskin viitisin vaivautua niitä ongelmia korjaa, koska ne on niin pieniä, että toi tynnyrikin, kun se rämähti, sehän uudestaan mennessä, niin nuuski sen, mikä tää nyt on, ja eli ei häntä pysty, se häntä heilu, eli ei minkäännäköistä epäluuloa, varautuneisuutta. Nukke nousi ylös. Siinä pelästyi itse juuri. Ihan siis todella täydellisesti toimi. Se kykeni liikkumaan koko ajan siinä ja sitten hyvin luontevasti meni katsomaan sen. Jos se olisi mennyt katsoa sitä nukkea, kun se nousi ylös, niin se olisi mennyt itse heti nuuskiin sitä. Se olisi ollut huono. Se olisi tarkoittanut, että se on erittäin kova, sillä on erittäin suuri puolustusvietti. Nyt se liikkui koko ajan, eli se ei lamaantunut. Häntä ei laskenut kertaakaan, niin kuin näet. Mutta se ei halunnut mennä sitä niin kuin tarkistaa ennen kuin kun sä olet laskenut, niin sitten se meni juuri. Mutta mitä tulee koiran käyttöön, niin minä annan kyllä ihan 100% puolon siitä. Siis ei ton parempaa koiraa voi olla. Se on erittäin hyvä emo, se on ihan tasapainoinen niin kuin kaikin puolin.